Tää on mun elämän jännittävin päivä. Miks? En mä tiedä, koska... En mä tiedä. Ei olekaan. Oikein hyvää päivää, katsojat. Tänään lähdetään pizzalle. Siellä tulee kohdatuksia kuulluksi. Hiljaisuus! Siitä syntyy asiakkaiden näköisiä. Aina kiva, kun joku on viimeksi popittanut jotain ihan täysiä ja jättänyt täysin. Kevin. No? Mikä on sun lempparipizza? Mulla on se aina se yksi perus vakiopizza, minkä mä aina otan. Ei oo kinkku, ananas, kebab, smetana. Ja sit siinä on jotain muuta, mutta mä en muista enää mitä. Joo, kebab, smetana. Joo, pelkkä kebab, smetana. No mut mikä se on sun lempparipizza? No tiiäks, mä oon niin tubettaja. Mulla on niin tubettaja aivot. Et mitä oudompi pizza, sitä parempi. Et jos siellä laittaa jotain, en mä tiedä, etanaa tai jotain, niin mä oon vaan silleen, että mun on pakko valita se. Koska sit mä laitan siitä niinku kuvan nettiin ja on silleen, että kato, tässä on etanaa, MP ja kaikki on silleen, yäk! Käytännössä kaikki asiat, mitä mä teen elämässä, niin on niinku sitä kautta, että mistä saa näyttökertoja. Kova, kova. Ei, se on surullista. Ootsä käynyt koskaan Kauniaisessa? Siis tää on semmonen paikka, että tänne pääsee vaan, jos tienaa 3 miljoonaa vuodessa. Okei, no mulla ei sit mitään asiaa tänne. Kato minkälaisia kämppiä täällä on. Mitä? Siis oikeesti, toi on kyllä joku museo, mutta ois voinut olla kämppä. Yes, eli nyt sen pitäis näkyä oikealla. Siinä se on! Ei, älä viiti. Oh no. On siinä vähän ruuhkaa. 3 tunnin parkki, kyllä me varmaan siinä edes saadaan pizza. Ehkä. Loppuks pizzat vai? Ei kun nyt täytettiin. Jes. Lähtee tulevat. No niin katsojat, nyt me ollaan saavuttu Kauniaiseen, josta löytyy Suomen ensimmäinen pizza-automaatti. Tää siis toimii niin, että se pyörii 7 päivää viikossa, 24 tuntia päivässä ja itse asiassa nyt sitä täytetään. Et jonkin verran tarvitaan kuitenkin ihmisiä pyörittämään tätä. Homma siis toimii niin, että nämä pizzat tehdään Vermossa ja sitten ne tuodaan tänne ja sitten tää laite lämmittää ne ja sit saa tuoretta pizzaa. Muh. Paikan omistaja sattui olemaan paikan päällä ja hän oli niin ystävällinen, että päästi meidät kurkkaamaan automaatin sisälle. Yeah. Can we look inside? Yeah, sure. Okay. Yeah. Yeah, so basically this is cold room and the warm area, right? So when you open this, you have this machine and the pizzas are stored here. Oh, they're like different pizzas, yes, inside. All yeah. Different pizzas. And here is very cool. Wow. Quite high tech, right? Paikanomistaja kertoi, että tarkkojen hygieniasääntöjen takia he seuraavat tarkasti, milloin pizzat on tuotu automaattiin. Tietyn ajan jälkeen pizzat on poistettava laitteesta, jos niitä ei ole myyty. Sitten matka kävi jonon perukoille. Okei. Mä haluan tommosen white granny pizzan. Siinä on lohta. Se saa kylmänä tai lämpimänä. Otetaan lämpimänä. Minkä sä haluat? Ei oo kebabia ja smetanaa. Voi hitsi. Ota tommonen diavola. Joo. Siellä on kaikkea. Diavola. Haluatko? En mä ehkä kylmänä ole. Joo, mikä Daniel? Daniel haluu selvästi. Ota sille vege. No niin. Vege oli vähän halvempi. Oho. Sitten varmaan maksetaan. Siinä mä käytän Google Paytä. Ei tarvi edes korttia. Tilauksesi onnistui, 3 pizzaasi paikkaan. Siinä me sitten odoteltiin, että meidän pizzat latautui. Samaan aikaan kun pizzat valmistuu, tähän tulee hauskoja pizzafaktoja, kuten vaikka pizza on lähetetty kuuhun. Ei kun avaruuteen. Pizzaa! Tuossa menee tommonen palkki. Ja sit kun se on päässyt tonne saakka, niin pizza on valmis. Kello 3 minuuttia. Mikä maa kuluttaa eniten pizzaa? Norja. Norja! Wow! Vitsi, mä oon fiksu. Se oli nyt toi etukäteen. Huijari. Sieltä tuli eka pizza. No morjes! Sitten lähtee seuraava. Aika tuhti margareetta. Margareetta, margariitta. Nyt alkaa pizza näitelle olla valmis. Käyttäis kuvaa, mitä se näyttää sieltä sisältä. Tämä on laatikko.
Jup. Aika siisti. Oh. Kiitos pizzakone. Kuitti vielä. Sitten katsojat siirtää toimistolle makutestiin. Mitähän Daniel tykkää, kun mä tuon sille vegepizzaa? No se äijä tykkää kaikista. No joo. Se on semmonen biojäte. Kävelevä biojäte. Haluatko joku laittaa oven kiinni? Mulla on kädet vähän täynnä. Pizza! Miten sano sen? Pizza time. Pizza time. Pizza time. Pizza time. No niin, okei, okei. Nyt on tiukka makutuomaristo saapunut paikan päälle. Sulle on diavola. Daniel, me otettiin sulle vegetaria aina kun sä oot tommonen vege. Sä saat mun pizzasta vähän sen. Täällä pakkauksen mukaan tulee myös tämmönen puuveitsi. Vähän anjoviis. Tulee jos sanoja. Ota sit viitti. Tässä oli lohipizza vai? Joo. Toinen maailman hirveen pizza. Kertokaapa sitä, että ympäri maailmaa näitä pizza-automaatteja löytyy ihan hirveästi. Löytyy Australiasta, löytyy Jenkeistä, löytyy Ranskasta, Italiasta, ihan mistä tahansa. Ja täältä Suomen automaatista ostettiin eilen kaikista eniten pizzoja. Joka ikisestä automaatista. Hyvä Suomi! Sä oot niinku kaiken aina rikki. Jos mä aloittaa niinku pahimmasta päästä, et sit on hyvä maku suuhun. Mä niin inhoan niitä ihmisiä, jotka jättää reunat. Ette kai te jätä. Normaalisti mä jätän, mutta se on niin paksuja kuin mikropizza, silloin mä ehkä jätän. Kommentoikaa alle teidän lempparipizzat. Mikä muuten on Daniel sun lempparipizza? Aurajuusto, kinkku, ananas. Joku puuttuu vielä. Okei, sä kuulut niihin niinku kinkku, ananas, aurajuusto. Se on perus hyvä pizza. Uskaltaako tätä maistaa? En mä tiedä. Kato nyt. Tää on niin joku sättänyt tänne vahingossa tai? Kun mä kuulin tosta paikasta, niin mä ajattelin, että jos ne tekee 3 minuutissa pizzan, niin sen pitää varmaan olla jotain semmoista niinku peruspakastepizzaa tai jotain semmoista halvispizzaa, mutta tää on niinku tämmönen oikea pizza. Et sinänsä aika yllättynyt siitä. No. Mikä kaikki muu voisi siirtää tämmöseen? Joku subi. Et kun subikin menisi sillä lailla, että vaan näppäilet pari nappulaa ja sieltä tulee valmis subway. Se olisi kyllä kova. Älä anna niille ideoita. Miksi? Se on hyvä. Ei tarvitsisi joka kerta. Käy sitä kiusallista keskustelua. Hirveen semmoinen sosiaalisoituminen. Oletteko te käynyt koskaan subis ulkomaan? Eh. Pelottavin kokemus koskaan. Mä kävin kerran Lontoossa. Ja vielä Lontoossa, missä puhutaan semmoista. What would you like to have on your sandwich? Cucumber! Cucumber! Paprika. Only cucumber! Paprika! Paprika! Just put something. I don't know, man. Subway Drivingissa on käynyt. Se oli mielenkiintoista. Oho! Semmoisenkin on. Suomessa. Suomessa? Joo, jossain pohjoisemmassa. Hinta näillä pizzoilla oli, tää taisi olla 12 euroa, toi oli 13 euroa ja toi vege, kun ei siinä oikein ollut mitään, niin se oli vaan 9 euroa. Budjettivalinta. Aika ennen sit kuitenkin, että ei ole saatu hintaa alas, vaikka se ei työntekijä. Totta. Mihin ne rahat menee? Sinänsä kuitenkin, vaikka toi oli automaatti, niin ne pizzat kuitenkin tehdään jossain muualla ja tuodaan sinne. Et kyllä tässä niinku kuitenkin tarvitaan vielä ihmisiä. Mutta aika hurjaa. Aika hurjaa, että askel askeleelta mennään siihen suuntaan, että miten joku mäkkärikin. On sielläkin nykyään semmonen kone, joka toi, josta voi tilaa. Mä oon nähnyt joskus mun videoa, että mäkkärissä on, mutta on jossain päin maailmaa mäkkäri, mikä tekee samalla tavalla mun mielestä hampurilaiset kuin tää. No joo, pakkohan semmonen olla. Niin. Ei se nyt niin monimutkaista voi olla tehdä Big Mackiä. Lempari pizza. 3, 2, 1. Kyllä mä tästä tykkäsin enemmän. Oho. Pizzojen yleinen arvosana /5. Mä sanoisin, että ottaen huomioon, että jos kävelee automaatille, tilaa pizzan, joka tulee 3 minuutissa, kyllä tää on joku 4.2/5. Muistetaan siellä hakukokemusta. Mun kokemus oli se, että mä sain kylmän pizzan maailman huonommilla täytteillä, vähän petyin. Kai toi jollekin vegeelle meni sitten joku varmaan tosi 4/5, mutta mä annan sitten varmaan 2/5. Mä kyllä tykkäsin tosta pohjasta, se oli tosi hyvä. Kokonaisuudessaan mä sanoisin 4/5. Ja mutta katsojat, painakaa sitä peukaloa, jos haluatte lisää ruokatestivideoita. Mun nimi on Roni, me nähdään seuraavassa videossa. Se on. Moi moi. Mä löysin muuten semmosen jutun, että näissä on reijät pohjassa näissä paketeissa. Niin
ilman kun sitä jauhoa tää koko pöydä täynnä.